No niin, tervepä terve. Meikäläisen nimi on Jon Oloks ja tervetuloa uuden videon pariin. Tämä videon nimi on, että Niilo22 on omituinen tubettaja. Joo. Mä en taju, että miksi mä seuran Niilo22, vaikka välillä sen jutut ärsyttää, jos on sellainen ärsytyspäivä, niin en mä tiedä, miksi mä aina sorruun katsoa Niilo22 videoita. Vaikka mua ärsyttää. Tänään mä en varmaan katso Niilon videoita, koska mua ärsyttää kaikki. Jopa sekin mua ärsytti se, kun mä en saanut roskapussia kunnolla käteen. Se tippus lattialle ja tuli ärräpäitä ja toivottavasti huomenna ei olisi ärsynnyspäivä, niin huomenna voisi ehkä katsoa Niilon. Videoita. Onko sulla kämppis ärsytys päällä? Hei! Ei se kuule mitään. No joo. Joo, nyt on oma aika. Tosiaan. Joo. En mä tiedä, miksi mulla aina on jotain kuivettunutta jotain. Voi olla, että kuivettunutta kuolaa tai jotain. Nännystä. Juttua tarkoitan, mitä tarkoittaa, että hullu vuosi 2022. Eli joka tunnin välillä teen jonkin mittaisia määriä videoita niin paljon kuin jaksaa. Just tätä mä tarkoitan, että koko ajan tulee videoita ulos. Ja live-streamista, mutta videot. Mahtusko? Mahtus.
Mä taisin olla oikeassa vai? Juu, olit oikeassa. Niin, hei. No, en mä pääse ikinä kysymään sitä kysymystä. En mä tiedä, en mä jaksa tänään Niilo videoita katsoa. Mä katson sitten jotain Scopea tai jotain tollasta vastaan. Joo, se on moro.